No niin, oikein hyvää päivää, iltaa, hyvää yötä vai huomenta. Sanotaan nyt, luetellaan nyt kaikki, kun en minä tiedä milloin työ oikein näitä minun videoita kahtelet. No onpa nyt ainakin lueteltu, jos sattuu sitten olemaan yökyöpelet tai taikka sitten aamuihmisiä, kuka sillä kahtelee. Taikka työpäivän lomassa sitten voisi kahvitauolla kahtoa, niin toivotellaan hyvää päivääkin. Joo, tässä on nyt sellainen video, että me noiden apupoikien kanssa lähdettiin touhuvammaan. Tässä oli kaksi puuta. Siinä oli mänty, missä nyt tuo Jannu tuolla puussa puuapina kiipeekin. Tuo mänty ja sitten on toinen on sitten kuusi. Ja siinä kuusessa oli, siinä meni sähkölinjaa ja oli vähän oksia tuossa talon kattojen päällä. Se oli vähän hankalempi. Tässä petäjässä oikeastaan ollut mitään ihmeempiä. Muuta kuin noita oksia nyt sitten. Siinä on itse asiassa aika isoja oksia, kun tuo on tommonen tallikka. Ei ole mikään kauhean pitkä puu, mutta se on kasvattanut tuossa pihalla, kun se on saanut kasvaa, niin on sitten hyvin kasvattanut oksia. Joo, nämä vietiin kaikki ne puineen, oksineen, päivineen pois. Sen ei asiakas ollut, sillä hänellä ei ollut käyttöä näille tämänlaatuisille polttopuille, että on kuuma vielä pilkettä siellä tallessa, kuivaa pilkettä, niin ei halunnut näitä sitten, vaan tilasi kaikki niin sanotusti avaimet käteen, että siisti piha. Ja pojat lähti mukaan. Toi on hyvää kuntojumppaa, että vaikka nyt ei yksin jaksa, on aika isoja oksia, niin ei välttämättä yksin jaksa tuosta vejelle, niin jaa, siellä oikein ammutaan. Joo. Niin sitten kun pelipoika auttaa, niin jopa alkaa isokin oksa liikkumaan. Tästä ei ihan kuvakulmasta näy tuo, näytti välillä, että pojat tulee tuohon alle, mutta siinä on yllättävän pitkä matka. Että vaikka heitteli tonne oikein niin pitkälle kuin jaksaa, mihin noi tippuu noi oksat, niin siitä on vielä pojista matkaa. Että ei ollut mitään mahdollisuutta, että sieltä olisi oksaa tullut niskaan. Noin, kahdestaan väjeltä. Ai että! Kyllä se on... Nykypäivänä ei taho noita junnuja oikein saada semmoiseen työhön, mistä tulee hiki ja joutuu vähän ponnistelemaan, mutta... En tiedä, jos näistä nyt saisi, toivottavasti lähtevät opiskelemaan ja kouluttamaan itsensä, mutta on se hyvä oppia vähän edes tekemään niin sanottua tämmöistä hikityötäkin. Nythän oli hyvä keli tehdä silloin, ollut mitähän sitä olisi ollut, joku kymmenisen astetta ehkä lämmintä tuossa ja kuiva keli, niin mikäpäs se on mukavampi tehdä. Saapi olla vähän vaatetta päällä, ei tuu heti kuuma ja sitten kuitenkin on mukava tehdä, ettei ihan älytön hiki ole koko ajan. Joo, tuo on tosiaan tuo petäjä, nyt muuten kohta lähtee tuo latva. Se ei mikään pitkä puu ollut, mutta nyt tuommoisena se olisi ehkä sopinut tuohon kaatumaan. Mut kun ollaan tuolla yllällä, niin otetaan nyt sitten kaikki ne pois, noin se sinne humahti. Joo, siihen piti itse asiassa jättää tuohon semmonen miehen mittainen tumppi. Emäntä halusi, että ei kaaveta sitä sieltä ihan allolta asti, vaan siihen piti jättää semmonen pieni totemipaalu. Jotenka se sitten piti pätkiä tonne alas asti. Tai melkein alas. Tuo nyt olisi melkein ollut jo, tuo on kuitenkin niin paksu, että olisi ollut pikkasen nopeampi ehkä ja mukavampi sahata tuolla isommalla sahalla, mutta ei kehannu sitten ottaa sitä, kun tuolla on kuitenkin tuolla pikkuekkolla on huomattavasti paljon nopeampi sahalla nuo oksat pois. Mutta sitten taas tällaista, jos joutuu, nyt olisi oikeasti ollut pitempi tuo puu, niin melkein sitten olisin hinannut tonne jo toisen sahan vaihtanut sitten isompaan sahaan, että sillä on mukavampi sahata noita pätkiä tiputella sieltä. Joo, tää ei itse asiassa ei olekaan ihan mikään kauhean pitkä video. Mulla kävi vähän kämmi siinä. En muistanut kuvata sitä kuusen kaatoa ensinkään. Tää kuvaustelakka jäi tähän samoille asemille, että mie vaan sammutin, enkä muistanut ottaa sitä mukaan. Niin valitettavasti nyt ei tuu matskua siitä kuusen kaadosta. Mutta onhan tässäkin nyt jo ihmettelemistä.
siitä se vielä viimeinen pätkä ja tuota niin saadaan sekin. Noin. Ja nyt ei muuta kuin, niin mie otin vielä siitä pikkasen tasottelin sitä, kun se jääpi tuohon seistä hujottamaan, niin saapi sen vähän siistimän näköiseksi. Otetaan nuo laijatkin vielä vähän nätimmiksi. Joo, tässä tulee tosiaan muutama kuva. Kuva vielä ja sitten sieltä tulee sitä kuusenlatvasta. Tuolta kännykällä on sahamieskulma sieltä kuvannut jonkunnäköistä juttua. Siellä on vähän maisemaakin kuvattu, jokimaisemaa ja tuossa Kuusankoskella, että kahtokeihän näkyykö siellä tuttuja maisemia. Ja jos näkyy, niin pistäkää kommenttia tulemaan. Niin, ja sitten se kanavatilaukseen kiitoksia jo etukäteen. Joo, ei mitään, mie päätän täältä studiosta käsin tän läpinät tähän näin ja lasken sen sitten sahamiehen sieltä puulatvasta vielä ääneen. Mutta kiitoksia kovasti katselusta ja tosiaan kommenttia ja tulemaan, niin koitetaan sitten niihin vastailla. Ei mitään, se on moikkelis koikkelis. Joo. Joopa joo, tässä mennään. Unohtu. Unohtu tuo vilmi tonne alas, niin ei saatu tästä nyt tästä toisesta puusta kuvattua kaatovideoa, mutta se joudutte tyytymään tuon ensimmäisen puun kaatolle. Minäpäs näytän tästä. Eli tässä on nyt meidän, siellä on meidän ensimmäinen groundmani, maamies, ja siellä on toinen. Tää on tää ensimmäinen, niin tää ei ole niin noheva ehkä tekemään. Täällä on vielä vähän enemmän juttuja kuin tällä toisella. No niin, näin kuvataan. Joo, tuolta otettiin tosiaan ensimmäinen mänty pois ja siihen piti jättää sitten tommonen tolppa pystyy, että siihen saapi ottaa sitten kiinni, mutta tämä otetaan tämä kuusi tästä ihan kokonaan pois. Siinä on tuota sähkölinja meni tuossa, tai tuo valokaapeli, valolinja ja sitten on tuo katon päällä oli nuo oksat osittain ja käpyjä on valtavasti ollut tuossa latvassa. Voi hyvää tavat. Sitä äkkiä hämmää tuon latvuksen paino, kun se saattaa olla kymmeniä kiloja käpyjä. Hyvä pojat, ei muuta kuin puita uuniin vaan, niin päästään kotiin. Se on kebappipäivä. Joo, minä lupasin työmiehille jotain lauantai-apetta sitten tää katsoa, että mitähän niille oikein keksi. Mä luulin, että kebappi voisi olla aika kiva juttu ennen namipäivää. Tänne on lauantai, joo. Namipäivä. Pääsee nuo pojatkin mukaan. Mut tässä on vielä, katsotaanpas tuosta, en tiedä näkyykö miten hyvin. Tuolla menee joki. Tässä on tässä Kuusankoskella, niin täällä on kyllä aika hienoja paikkoja. Jokimaisemia tuolla. Mitä sitten voipi asukkaat ihailla. Mut nyt me jatketaan vielä vähän aikaa, että päästään oikeesti